mä muistan sen, että mun synttärit 28. joulukuuta, niin seuraavan päivänä mä ekaa kertaa mun elämässä, mä en ole ikinä, mä oon ihan hirveästi kaikkea paskaa, niin mä en ole ikinä ajatella, että mä tappaisin sitten. Mutta mulla tuli hetkeksi ajan, kun mä menin seisomaan parvekkeelle, että et pitäisikö mä vaan hypätä alas tosta, että, että ei tarvisi enää niin mitään tällaista. Että ei tarvisi tätä helvetin niin paskaa ja kärsimystä kaikkea. Aattele, mitä niin jotenkin internet saa aikaan. Tervetuloa linda podcastiin kultin perustaja Säden Vallareen. Kiitos, kiva olla täällä. linda podcastin toisella kaudella on ollut semmoinen periaate, että tänne kutsutaan aina vieraita, ketkä mä tavalla tai toisella tunnen entuudestaan. Mm -hmm. Ja jotka on myös jollain muulla tavalla kiinnostavia ja kyllähän kultin perustaja <laughs> kiinnostavin vieraisiin lukeutuu. Mm -hmm. Haluatko kertoa omin sanoin, että missä me ollaan tutustuttu, koska ja miten? No mehän ollaan tutustuttu kulttikoulutuksessa Loukossa Helsingissä. Ää... Kuulostaa pahalta. Niin. <mukbrail passerina> <mukbrail> tota, joo, eli koska se oli 2020? 20, 20 20. Eikö se ollut? Kaksi joo. vuotta sitten. Siellä tota, minä ja Sandra pidettiin tämmöistä pahamaineista kulttikoulutusta ja sä tulit sinne ja, ja tota, sä tosi paljon kysymyksiä. Mun mielestä se oli hyvä silloin. Mikä tämän kulttikoulutuksen tarkoituksena oli, jos katsoja ajattelee, että kyseessä paha no on pahamaineista ja kullakin on tämmöinen pelottava, pelottava tämmönen vaaleamekko päällä. Ja, ja, <gülpilkirjoitse> niin, kuinka pahamaineisesta kultista oli kyse? Mitä te halusitte kultilla saavuttaa? No, me haluttiin tietysti murtaa yhteiskuntajärjestys, eli aika pahamainen sillä tavalla. Eli me halutaan kaataa patriarkaatti ja murskata kapitalismi. Eli kyllä mä niinku arvioisin, että tämä on sillä aika pahamainen, mutta ei sillä tavalla. Sittenhän me puhuttiin paljon siitä, että mitä se tarkoittaa, että se on kultti nimenomaan, koska sulla on näitä kulttikokemukset siitä, tai semmoisesta niinku oikeasti pahasta kultista. Et Jos kyllä, ei haluttu murskata patriarkaattia. Jep, joo. joo. Niin tota, kyllä, niin kun, silloinhan me keskusteltiin myös sit sit kultti-nimestä, että miksi me ollaan otettu käyttöön, mutta siinä on semmoinen, että se on vähän just kuulostaa vähän pelottavalta ja pahalta, ja niin kuin sillä tavalla me haluttiin ottaa se hyöty siitä, mutta sitten kääntää ympäri se merkitys siitä, siitä niin kuin feministi, feminismistä kulttina, kun ihmiset puhuu siinä, että joo, me ollaankin sitten, että mm. mitä se nyt teet. Mm. Niin, vähän niin kuin pilluminati. Joo, jep. Ö, mistä tämä kultin perustaminen sai ideansa, sä puhuit Sandrasta, että hän on ö, henkilö, kenen kanssa sä oot yhdessä, ollut perustamassa tätä, niin miten, te, niin kuin, miten se lähti se prosessi? Mitä tapahtui ennen, ennen, tätä koulutusta esimerkiksi? No siis Sandra, eli Sandra Marins, mun tämmöinen taistelukumppani ja kultin perustaja ää, jäsen, tai siis ollaan yhdessä perustettu. Aluksi me vitsailtiin, että me ollaan kulttijohtajia silloin, kun ei ole ketään muuta siinä kultissa, mutta sitten kun ihmisiin liittyi, niin me ei haluttu, että se on mikään tämmöinen, että, että me ollaan mitään johtajia, niin, tota, niin nyt me ollaan kultin perustajia. Mutta perustettiin se siis silloin, 2019, kun me järjestettiin Tissi Flash tapahtuma ja, tota, ja, sitten 2019 tapahtui myös tällainen, että me oltiin menty linnanjuhliin. Tehtiin silleen tyhmästi, että näytettiin tissiä. No ei, ei ollut siis tyhmä, mä edelleenkin siitä ylpeä. Mutta, mutta tota, silloin me saatiin hirveän määrä vihaviestejä. Ihan siis tuhansia 10 000 oli se, arve, niin se arvio, mikä me kokonaisuudessa saatiin niitä. Ja me huomattiin, että me ollaan ihan yksin, että kaikki kääntyi vastaan, myös muut feministit. Ja tota, silloin mä ajattelin, että olisi ihan että olisi joku yhteisö, mistä me voitaisiin saada turvaa, koska me oltiin siinä ihan yksin siinä niin kuin hirveässä vihavyörytyksessä. Ja perustettiin sitten sen takia Kalt Kant, että, että tota, ei kukaan joutuisi olemaan yksin enää semmoisessa. Ja myös sitten tajuttiin ehkä se naisvihan määrä ja kaikki, että mitä me halutaan muuttaa tässä yhteiskunnassa, niin yhden semmoisen pienen tissin takia. No miten sitten tästä pienestä tissistä lähti sitten äh, tämmöinen suuri valtameri, eli sitten tuli tämmöinen kultti. Mm. Äh, niin miten, millaista se on nyt ollut olla perustamassaan kultissa, minne on sitten liittynyt paljon jäseniä? Ja paljonko äh, kultkantissa on tällä hetkellä jäseniä? Äh, olisiko meillä joku 150 nyt ehkä. Eli meillähän on liittynyt kyllä tulossa ja koulutukseen, kaikki on liittynyt, jotka on tullut siihen, mutta osa on sitten lähtenyt, kun ei ollut semmoinen yhteisö, mistä olisi löytänyt sitten niin kotiansa, mutta mun mielestä meillä on nyt joku 150. Ja tota, aluksi se lähti niin, että me lähdettiin kiertää, lifta, liftaamaan ympäri Suomea silloin 2020, -2020 kesällä. Ja tota, koulutettiin ihmisiä silleen meidän toimintatapoihamme toimintatapoihin ja meidän periaatteisia, mitä me halutaan tehdä, että, että ihmiset saisi tietää, millainen se on, mihin he tulee ja haluaako he tulla ja kaikki halusi tulla. Ja tota, no, se ei ole aina ollut mitenkään ihan niin kuin, <tosikin> ei ole aina ollut mitenkään hirveän mukavaa ja syynyt niin hyvin, kuin mä kuvittelin aluksi, että mä olin tosi sinisilmäinen, että että minä ja Sandra on tämmöisiä, että me halutaan vaan luoda tämmöinen rakkaudellinen yhteisö, mihin kaikki tulee ja tukee toisiaan, mutta eihän se nyt oikeastaan niin mene. Niin sellaistakin on ollut niinku draamaa ja tällaista tappelua, mutta mun mielestä meillä on nyt tosi hyvä porukka koossa. Että, että... Eli onko porukkaa niinku tullut ja mennyt? Joo, olisi sanoa silleen. Ja osa on aktiivisia, osa ei hirveästi, mutta sitten aktivoituu silloin, kun on voimia tai on joku semmoinen aihe, mikä, mihin voi antaa jotain. No minkälaisia aiheita teillä on ollut sitten? No kaikki lähti siitä tissistä. Tissi flash mob meillä on se free the Mutta sen jälkeen me ollaan vastustettu muun muassa naisvihaa, romanien syrjintää. Sitten meillä on ollut suunnitelmia niinku, monenlaiseen muuhunkin. Ai niin, kaikista niinku, ehkä isoin, mikä nyt on, niin me vastustetaan raiskaajia. <laughs> Yllätys. <laughs> Mutta me tota, Ollaan nyt, meillä on semmoinen mukava raiskaajakamppis. eli me yritetään niin kuin levittää tietoutta siitä, että raiska ei välttämättä ole semmoinen, joka tulee puskasta ja hyökkää sun kimppuen tällaista. Mutta, ähm, eli raiskaaja voi olla myös niin sanotusti mukava. Niin, semmoinen. Kaikki ajattelee, että se on niin mukava, eihän se nyt ole mm. mikään raiskaaja, mutta yllätys, että voi olla. Toi on mun mielestä ihan tärkeä ajatus ja ehkä me paljastetaan tässä, että tämä on vähän niin kuin meidän keskustelusta lähtenyt liikkeelle tämä kampanja. Jep. Tai että me, me niin kuin, äh, mietittiin, että tuosta aiheesta täytyy puhua, kun se jotenkin meille resonoi, se Joo. aihe. Joo, jep. Silloin, tota, koska se oli ehkä joku vuosi sitten, kun me siitä puhuttiin kerran. Ja tota, sitten siinä oli, että nyt pitäisi lähteä tähän tekemään kampanja, mutta ei ollut ehkä ihan silloin semmoinen sopiva aika. Mutta sitten se kypsy hiljaa, pikkuhiljaa, ja myös muut sitten innostui siihen, niin nyt meillä on sitten se kampanja tälleen. Mm. Ja mikä mun mielestä oli itse asiassa kivakin, koska Liian usein tämmöiset niin tosi isot aiheet, mitkä ei ole häviämässä mihinkään, niin siihen täytyy reagoida tosi nopeasti. Ja sellaista niin se someen semmoinen reagointipakko. Niin mun mielestä on kiva, että me ollaan saatu niin tätä ajatusta kypsyvältä mm. pikkuhiljaa. Mm. No, jotain muuta kultin lisäksi vai, vai onko tämä niin sun <coughs> pääasiallinen työ? <köhön> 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 no mä oon myös ope ja mä opetan nyt suomea toisena kielenä. Ja tota, ja sit mä teen kyllä kaiken muutakin, mutta kultti on nyt ehkä ollut se, mitä mä niin kuin aktivismia teen, että mulla on se työpäivä opettajana ja sitten toinen työpäivä usein, sit jos tarvii hoitaa jotain kulttihommia. Onko kiva olla aika nopea? On. Se on kiva. Miten susta on tullut äidinkielen opettaja? Mä itse tykkään siis suomen kielestä tosi paljon. Se on, niin kuin, no se on toki munkin työväline. Joo. Ja on kauhean innoissaan jotenkin kaikesta kieliopista ja tämmöisestä. Ja siis Tokikaan en, en niin kuin itsekin tietysti teen kielioppivirheitä ja näin, mutta on esimerkiksi sellainen tosi jotenkin, rakastan sitä, jos yhdyssanat on kirjoitettu oikein ja kaikkia tämmöisiä yksittäisiä tosi, tosi niin kuin, ää, mä en muista, mikä sen tilin nimi oli, mutta Instagramissa on joku semmoinen, missä puhutaan niin kielenhuollosta, mm. se on jotenkin, että ää, itse mä en muista sen nimeä, mutta, mutta kuitenkin niin sieltä on niin kiva katsoa, kun siinä on niin kuin aina, että väärinkirjoitettu sana oikein kirjoitettu ja siitä tulee oikein semmoinen, jotenkin sitä suomen kieltä arvostaa niin paljon. Mun mielestä on ihana, kun sä sanoit, että sä rakastat, kun yhdessä on kirjoitettu oikein, etkä sanonut, että sä vihaat, kun ihmiset kirjoittaa yhdessä on erikseen. Mun mielestä se on niin aika ihana tämmöinen. No e, niin, no ehkä se, on, mm. ehkä se on se jotenkin, mitä on oppinut, koska tiedostaa sen, että, että kaikilla ihmisillä ei ole niin kuin samanlaiset lähtökohdat. Se on niin tosi semmoinen tavallaan... Mm, feministinen näkökulma ja mm. tavallaan niin kun, äh, ikään kuin, että et tiedostetaan se, että kaikki, kaikilla ei ole samat lähtökohdat ja just se, että aina kyse ei ole jotenkin semmoisesta niin laiskuudesta tai, mm. tai siis, että kaikille ei ole samanlaisia mahdollisuuksia käydä kouluja tottunut. vaikka siltä se niin kun, ulospäin vaikuttaa, mutta jotkut Joo. joutuu keskittymään muihin asioihin tai sitten on lukihäiriö ja niin. ei vaan yksinkertaisesti ja. tai sitten on niin kun, jotain muita puutteita. Joo. niin kuin suomen kielen taidossa, niin, niin siksi mä en niin kuin, mä en halua keskittyä itse siihen, niin mä, mä en hirveästi tykkää siitäkään, että vaikka niin kuin stereotypiat jostain äärioikeissalaisista, niin mm. typistetään siihen, että he kirjoittavat sanoja niin kuin tosi väärin, koska ää, se ei liity mitenkään vaan heihin. Joo, niin, niin... totta, ja toi on myös mulle semmoinen, että ihminen, help, ihmiset helposti luulee, että kun mä eikä opi, että sit hän alkaa puhua tosi tälleen, puolitellusti ja artikuloiden ja myös kirjoittaessa, että jossain Tinderissäkin mä oon, jos mä kerron ää, tota, ammatin, tai en mä enää ole Tinderissä, mutta silloin kun olin, niin ammatin, niin heti rupesi niin kuin, että apua varmaan katsot kaikki, mä kirjoitan niin hirveästi. Mä oon silleen, että on niin kuin viimeisiä, jotka tota tekee. Mä sanoisin niin, että mä oon niin kuin, äh, ollut ehkä semmoinen niin kuin kielioppipoliisi jossain vaiheessa, ennen kuin mä menin opiskelemaan. Mutta siis mulla on myös että mä rakastuin siis suomen kielioppiin, mikä kuulostaa varmaan todella epäseksikään. Ei, ei kuulosta mulle. Ei, ei, ihanaa. Koska siis silloin, kun mä olin hakemassa opiskelemaan just kanssa sille, että ei ole kauheasti kannustettu ikinä niin mihinkään opiskeluun, eikä tommoseen, että ihan itse on pärjännyt ja sitten mä ajattelin, että en mä voisi ikinä mennä opiskelemaan mihinkään, että mä oon niin tyhmä ja huono ja mä en osaa niin mitään. Sinne johonkin yliopistoon kuuluu kaikki semmoiset, no, no semmoiset niin paremmat ihmiset. Mm -hmm. Niin sitten kun mä hain, mulla oli tosi semmoinen epävarma olo hakea, mutta sitten mä avasin sen suomen kielen pääsykoekirjan. Ja sitten mä olin vaan sillä, että ihanaa, että niin jotenkin. Mä nautin siitä, kun se on pelkkää kielioppia ja kaikki oli silleen, että oli ihan hirveä kirja, että miten kukaan jaksaa lukea tätä valitti jossain keskustelupaasta. mä vaan, että mä olen vihdoinkin löytänyt kun asia, mitä mä rakastan tosi paljon. Että siinä on niin järjestys ja se myös liittyy ehkä mun niin kuin mm. silleen, että Kaikilla on järjestys, kaikella on niinku nimi, kaikki menee tälleen, että maailma ei ole kaoottinen. Se on, on varmaan niinku... sama, kuin joillekin sit tulee matikassa, matikasta mm. semmoinen niinku samantyyppinen intohimo, ehkä kun näkee, että siinä on joku logiikka. Siis jep, joo, ja mä rakastan myös matikkaa, että se oli niinku semmoinen missä mä olin to, niinku, tosi innokas siihen, mutta, mutta siis mä sanoin, että suomen kieli on kaikista näistä humanistisista tieteistä ehkä vähän semmoinen niinku matemaattisin sillä tavalla, että siinä on niinku asiat, miten ne on. Kun sitten taas mä opiskelin kirjallisuutta, niin sitten, Siinä sitten taas on, että asiat voisi olla näin tai näin tai näin ja mikä se on sun mielipide. Mm. Mutta sitten siinä niinku Suomen kielessä, niin siinä ei ole mitään sellaista, että siinä on vaan, niinku, että miten asiat on. Ja sitten se rakentuu se kieli myös tosi matemaattisesti. Mä siitä tykkään. Joo, mä luulen, että mulla on ehkä sellainen enemmän just jotenkin semmoinen, mä luulen, että semmoinen ehkä luova – niin kuin mm. näkökulma siihen, että se on jotenkin se, että miten, miltä se kuulostaa ja miltä se tuntuu mm. jotenkin ehkä, kun saa keksittyä jonkun lauseen, mikä jotenkin on tosi semmoinen, kun, kun mä tykkään kaikista semmoisista mm. niin sanoista. Erokas niin, <laughs> niin semmoisista mm. niin kuin, niin. Ja sitten jostain san, sanoista, mitä jotenkin mun paljon käytetä, niin kuin vaikka just joku ää, konstailematon tai joku mm. niin kuin... Yeah. Niin kuin vaikka eittämättä. Siis vaikka toikin on niin kuin ihan silleen mun mielestä aika tavallinen lause jossain. Niinku voi olla, tai siis sana, niinku mm. eittämättä. Mut sit musta tuntuu, että aina tollasia käytetään. Ja sitten jotenkin rakastan, kun voi tehdä omaa tekstiä ja sitten laittaa siihen jotain tollasta. Ja. Tai sitten niinku... Ja se on, se on kans tosi paljon, se liittyy myös niinku mulla niin kuin jotenkin juuriin. Että on oppinut rakastamaan sitä, sitä suomen kieltä. Että tajuaa jotenkin, että kun sitä on puhuttu mm. niin kuin suvussa ja niin sitten jotenkin se, että et sit sillä tavalla on niin jotenkin kontaktissa omiin juuriin. Että siinä voi olla mullakin semmoista vähän paranemisen kokemusta, kun, kun niin kuin, äh, on kokenut semmoista juurettomuutta, niin sitten jotenkin sen kielen kautta on löytänyt sitä, Joo. ja kun rakastaa sitä siinä omassa työssä. Mm. Että tuo on mielenkiintoista, että meillä molemmilla on sitten siihen, voi olla myös ikään kuin semmoinen Vähän niin kuin joku semmoinen parantumisen näkökulma tai joku semmoinen, että... Ja sitten taas vaikka meillä on ihan niin kuin... Tai no kyllä mäkin rakastan siis kieltä ja mä rakastan just tommoset, että käytetään tuommoisia sanoja, koska nykyään esimerkiksi nuoris on niin kuin äh, pienenä ja kaikkea tällaista, niin se no. on tosi upeita. Mutta just toi, että sä käytät sitä tuolla luovasti, niin mä ihailen sitä tosi paljon, koska mä en, mä en itse osaa sitä lainkaan. Mm, Et niin, mä... että sä oot just sillä enemmän sen matemaattisen... Joo. Että mä pystyn niinku tulkitsemaan runoja ja, ja, ja mä rakastan runoja ja... ja kaikkea niin kaikkia kielenkäyttöä, Kaik kaikenlaista kielenkäyttöä, mutta mä en osaa kirjoittaa. Mä en vaan osaa sitä. Ja mm. sitten se on semmoinen niin kuin... No, mutta sä opetat muita kirjoittamaan. Niin. niin. Se on, eikö se ole se vanha sanonta, että se, joka ei osaa, niin se opettaa. Ah niin. <laughs> niin. No mutta joo, ootko sä päässyt kultissa jotenkin hyödyntämään tota sun... Ää vaikuttaako sun tausta äidinkielen mitenkään siihen? No siis kyllä ehdottomasti, että kyllä me ollaan niin kuin analysoitu esimerkiksi semmoisia naisvihaisia uutisotsikoita, missä on just vaikka, että nainen raiskattiin, käytetään niin kuin passiivia mm. eikä sitä, että mies raiskasi. Ja monissa muissakin niin kuin tällaisissa. Ja sitten mä oon myös tehnyt viestintää, niin sitten sitä kautta vähän niin kuin pystyy tekemään semmoisia iskeviä viestejä sinne. Että sillä tavalla mä hyvä hyvä kielenkäyttäjä, vaikka mä en ole luova mun mielestä sekin on sellainen, niinku semmoinen, että voi käyttää eri tavalla. No onko sulla jotain muita piileviä kykyjä tai jotakin vahvuuksia? Mitä, mitä sun muita vahvuuksia on? Oletko saanut, ootko saanut tunnustusta jostakin sun vahvuuksista tai onko se vienyt sua johonkin tiettyynlaisiin paikkoihin? Niin, <coughs> niin. Nyt, mä, nyt, mä tiedän, mistä puhutaan. Joo, siis mä oon, tota, mä on älykäs. <coughs> tälle tuntuu jotenkin tosi törkeältä sanoa tälle, että mä oon älykäs. Mutta mä oon ja mä oon 19-vuotiaan liittynyt mensaan. Niin se on, sitä se on tässä Joo, sitä mä hain takaa. Joo. Miten S sä, niinku, miksi sä halusit ää, lähteä niinku, Mensaan? Mikä, mikä siinä oli, no. miksi sä halusit sinne? No mulla on siis tässä se, että koska mä oon tosi paskasta, paskoista oloista. Ja mä oon joutunut niinku, tosi paljon esimerkiksi, mm, mä oon hoitanut mun siskoja, ollut koulusta niinku, vaikka puolet ylä yläasteesta pois tyyliin, koska mä oon joutunut ja mä kotiin hoitaa kun mä ajattelin niin masentunut, että ei se ole päässyt ylös sängystä ja tällaista. Niin silti mä olin aina koulussa tosi hyvä, että mä, mä sain hyviä numeroita. Tietysti siihen vaikutti myös tämä mun perfektionismi ja miellyttämiseen tämmöinen tarve ja kaikki muut, mutta silleen, että se oli mulle helppo aina. Mutta silti mä oon aina ajatellut, että mä oon tosi tyhmä, eikä mä pärjää missään. Niin se on semmoinen, mistä mä myös puhun niin mun somessa, henkilökohtaisessa somessa paljon, että, että tota, se, että on jostakin sellaisesta alemman sosiaaliluokan perheestä ja, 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 tämmöisistä oloista, niin ei tarkoita sitä, että olisi mitenkään tyhmä. Mutta se on se viesti, mikä mulla on tullut. Mm. Niin sitten kun mä 19-vuotiaana menin, menin tota... Mä en muista, miksi mä menin siihen mensan testiin. Kai mä näin sen jossain ja ajattelin, että mä voisin mennä. Kyllä mulla oli sellainen ajatus, että mä niin kuin voisin olla... Mä en osaa selittää sitä, miksi mä ajattelin, että mä oon tosi tyhmä, mutta mä ajattelin samaan aikaan, että mä oon fiksu. Mutta mä en vaan, niin kuin tällainen ajatus, että mä ajattelin, että mä voisin ehkä pärjätä siinä, mutta sitten mä kuitenkin ajattelin, että no, en mä ikinä pärjää missään mm. siihen tyyliin. Mä en tiedä, niin mistä se tulee, mutta menin sinne, ja se oli mulle niin tosi tärkeä siinä, esimerkiksi, että mä hain opiskelemaan, koska mä olin ollut lukiossa, että mulla oli välivuosi siinä, ja mä ajattelin, että mä voisin ikinä, että mitä mä seuraavaksi teen, ja mä en niin kuin tosi pelottavalta, niin sitten se, että mä pääsin sinne mensaan, että mulle joku sanoo, että hei, sä oot älykäs, ja sä oot fiksu, ja sä voit mm. pärjätä. Niin se oli mulle niinku tosi kor korvaamaton kokemus. Ja silloin varsinkin 19-vuotiaalle sädelle, joka niinku etsii paikkaansa maailmassa ja on ihan jotenkin paskana. Niin se oli semmoinen, niinku, mitä mä olen sanonut myöhemminkin, että se pieni muovinen kortti, kortti koska sitten saa oikein semmoisen kortin, se on kultainen. <laughs> niin tota, pelkästään se pieni kortti niinku korvas mulle semmoisen lämpimän rakkauden ja kannustuksen ja semmoisen, mitä kotoa pitäisi saada mitä mä en ollut ikinä saanut. En mä tiennyt edes, mitkä on ylioppilaiskirjoitukset, kun mä lukin jos vielä tokan luokallakaan. Mä olin ihan silleen, että pihalla. Että ei kukaan ollut kertonut silleen, niin kuin, mistä ne nyt tulisi jotenkin esille. Mm. Kun ne en nähnyt esimerkkiä ikinä, eikä niinku jostain jotkut, että on oh, sitten jotkut kirjoitukset. Niin sitten vasta mulle selvisi, että aina on tämmöiset näin. Niin Kaikki kaikkea tuommoista pientä, mitä ehkä vaikea niinku laittaa sormea oh. siihen. Mutta... No mulle, mulle niin toi kuulostaa tosi jotenkin ymmärrettävältä – ja tosi semmoiselta, niin että ymmärrän jotenkin tosi hyvin sen, – että miksi mik se on sulle niin tärkeä asia. Mm. Kun mulle itselleni, vaikka kun mä oon voittanut mun kirjoilla – kaksi äänikirjapalkintoa, mm. niin ne on semmoiset niin asiat. Ja sitten 2013 on saanut vuoden yhteiskunnallisen herättäjyyden palkinnon. Mm. Niin ne on semmoisia niin saavutuksia, että – mistä mä oon tosi ylpeä, mm. koska ne niin tarkoittaa mulle sitä just, että kun mua, mua siis haukutaan just elämän koululaiseksi ja tai mä onko toi niin edes haukkuma sana, kun mulle se ei niin ole, mutta kun mä tiedän, mitä sillä tarkoitetaan, mm. niin jotenkin se, että siitä huolimatta ää, mä olen voinut saavuttaa jotain tuollaista. Mm. Niin sitten mä niin oon ihan varma, että joku jossain ajattelee, kun mä nostan mun palkintoja esille, että, että toi on jotenkin ylimielistä. Joo. Ja, ja niin kuin, mutta se on mulle itselleni tosi tärkeää ja se kertoo mulle niin kuin tosi paljon siitä, että mä en oo tyhmä. Mm. Ja mä, mä oon oikeasti voinut saavuttaa jotain, mm. niin tuosta mä en oo saanut suoraan sellaista palautetta, että mä olisin tehnyt siihen jotain väärin, mutta kun on niin paljon seuraajia ja ihmiset ajattelee kaikenlaista pahaa, niin ihan varmasti joku ajattelee mm. myös jotain sellaista, mutta sillä ei ole mulle mitään väliä. Mutta onko mä sitten. Vähemmistössä siinä, jotka ymmärtää, että kuinka, miksi toi mensa-asia on sulle tärkeä, vai ymmärtääkö kaikki muutkin? Ää, no, ei ymmärrä. <laughs> Sä oot kyllä vähemmistöstä en mä tiedä silleen, niin kuin, että onko ne muutama tyyppi, joka sitten niin kuin, loukkaantuu tai suuttuu, että onko ne sitten vaan näkyvimmät, että, että onko se silleen niin kuin vähemmistössä. Mutta ainakin, siis... Ja mä, mun täytyy sanoa, että se ei enää ole mulle niin tärkeä, koska nyt mä oon saanut... Niin kuin, siitä on mitä 14 vuotta aikaa. Ja nyt mä oon saanut itselleni sellaista muutakin itsetuntoa. Mutta silloin se oli kuin ainut, mihin mun itsetunto perustui. Mm. Ja kaikki semmoinen, että mä uskalsin mennä. Uskalsin hakea opiskelemaan, mm. uskalsin mennä johonkin tiloihin ja kaikkeen. Ja varsinkin siis se, että mä oon puhunut siitä siis jo aikaisemmin silleen, että mun mielestä sekin on tärkeää, että kun mä oon tämmöinen kovääninen ja nauran paljon ja mulla on tyhmi vitsejä. Sitten mä tykkään niinku meidän Mun mielestä on älykkäitä vitsejä. Niin, no munkin mielestä. <laughs> niin, niin. Mut siis niin, siellä siitä mm. eh, eh. No kerro se vitsi. No tää ei ollut edes kyllä vitsi, vaan tää oli ihan totta. Kerro mitä aamulla tapahtui, kun sä, kun heräsit. Ja sulle tuli ilmoituspuhelimeen, että meillä on tää podcastin Joo. nauhoitus. Joo, mulla oli siis podin äänitys, tota, ää, hälytys. Ja sitten mä heräsin ja siinä oli tota... Eikö mikä se olikaan? Äänitys. Podin Joo, äänitys. Niin, niin no mä katsoin, että Putinin hyökkäys. Eikö mikä? Niin, odotas, niin miten se olikaan? Ei se ollut hyökkäys, se oli putin, Häl putin hälytys. hälytys. Joo, jo. putin äänitys, putin hälytys. Joo, jo. putin hälytys. Ja mä olin vaan siellä puoliunessa, että mitä tapahtuu? Nyt mun teksti vielä. teksti viesti. Sitten kun <tekstiviesti." laughs> vielä mä oon puhunut just joidenkin kanssa siitä, että et, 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 et yksi mun kaveri sanoi just vähän aikaa sitten, että, että pelkää, että tulisi puhelimeen joku sellainen, Jep. niin kuin että on puoli tuntia aikaa mennä jonnekin. Niin että et tulee tyyliin, ei edes... Pelkästään sota vaan, niin kuin joku ydintuho puoli tuntia ja sitten kaikki menee. Jep. Ja sitten jotenkin, että kaikille tulisi sama aikaan puhelimeen ilmoitus. Niin sitten se oli hirveä, kun sä laitoiton, koska mulla tuli just toi mieleen, että ei vitsi, että, että ihan kauheet. No onneksi ei vielä ainakaan. Toivottavasti me kerätään julkaista myös tuo podcast-jakso ennen kuin tulee putin Joo, No lähdetään siitä, ettei tule slaava Ukraina. Näin. Mä Mutta tuota... takaisin uh, vitseihin Joo. ja positiiviseen. Niin, siis sitä. Ja sitten kun mulla on iso tissit ja mä tykkään pukeutua niin kuin jotenkin tieks, feminiinisesti ja näin, niin sitten se aina antaa, ja varsinkin silloin nuorempana, niin se antoi ihmisille semmoisen mielikuvan, että mä oon tosi tyhmä. Niin sitten se antoi mulle semmoisen niin hyvän semmoisen, että, että mä voin tulla tähän. Mun mielestä sekin oli niin kuin, Super, no se oli feminististä, kun mä olin silleen, että mä voin tulla tänne, mä voin olla super ja tämmöinen, mutta silti mä voin olla niin superälykäs myös. Ja siitä mä halusin puhua silloin ja mä puhuin siitä paljon. Kukaan niin kuin sillä tavalla, se, jotka, ne jotka kommentoivat mulle silloin aluksi, niin oli niin kuin, ehkä just miehiä, jotka halusi mulle opettaa kaiken näköistä paskaa. <laughs> niin kuin, ja ja sanoi, että menes nyt tyttönen kotiin ja bla bla bla. No. Siitä, mä, niin sitten, siitä on tullut normaali juttu mun elämään siitä mensalaisuudesta ja sit mä joskus puhun siitä, mutta en, en enää sillä tavalla kuin silloin mä halusin todistella kaikille, että hei, mullakin on oikeus niin sanoa ja mullakin on oikeus opiskella ja olla täällä ja joka paikassa. Niin nykyään sitten, tai nyt pari vuotta sitten, niin mulla tuli aika moni järkytys, kun mä oon taas laittanut jotain mun stooriin Instagramissa, että et, hei mulla on mensakorttini ja siitä jotakin läppää, tiedätkö, heitin. Koska mulle se nykyään on vähän niin kuin läppä kanssa. Ja mä arvostan sitä, että se on ollut mulle tosi tärkeä juttu. Enää se ei ole niin tärkeä, että nykyään se on enemmän tämmöinen, mutta siltikään mä en ajattelu, ajatellut, että se on multa mikään niin kuin statement. Mutta ilmeisesti Twitter ajatteli näin. Eli kun mä laittanut sen storyin. Oliko ne setämiehet sitten siellä, ketkä siitä suuttuu? No ei, kun tää on just se <laughs> hauska juttu. Tai siis ikävä juttu. en osaa sanoa trakikoominen juttu, että ne on niin kuin fellow feminist. Niinku, ää... Eli muut feministit sitten Twitterissä suuttui siitä tai jotenkin se herätti heissä jotain tunteita, kun hmm. sä postasit siitä, että sulla on mensan kortti. Joo, jep. Eli sitten Twitteri oli tullut tämmöinen, mä sain siitä kuvakaappauksen, koska mä en itse edes ole Twitterissä, niin äm, joku tota tyyppi oli postannut, että ei voi olla feministi, jos, on, jos kehuskelee olla mensalaisuudella, että mä oon niinku ableisti. Ja mä oon rasisti ja niin kuin kaikkea pelkästään sen perusteella, että mä kuulun siihen mensaan. Ja tota, ilman niin kuin mitään sitä kontekstia, mitä mä olin siinä puhunut, koska mä tosi paljon puhun siitä, että se, se tuommoinen niin älykkyys ei ole mitenkään ainoa. Mm. Varsinkin kun mä oon opettaja, niin mä haluan, että se on mikä mikään ylivoimainen ominaisuus. Ja mm. mä haluan niin kaikissa mun oppilaissa sitä, että just vaikka. Mm, että jos on hyvä jossakin asiassa, niin muutkin semmoiset taidot, ja nämä on ihan nyt arvokkaita, mm. niin kuin siitä mä oon puhunut. Niin tämä konteksti sivutettiin ihan kokonaan, ja sitten mentiin mua haukkumaan apleistiksi ja rasistiksi ja muuta, ja sitten se siitä lähti pienes, pieneksi tämmöiseksi somemyrskyksi, ja sitten, mm, niin no sitten se on niin kuin tapahtunut tämmöinen Joo, ja mä muistan, miten paljon mä pelkäsin silloin. Mä pelkäsin jotenkin, mä en ollut silloin vielä niin irtisanonut tämmöisestä someaktivismista. Mm. Mä pelkäsin ihan hirveästi sitä. Mä tiesin, että mun pitää nyt, mun pitäisi nyt sanoa tästä jotain. Mun pitäisi olla sun puolella julkisesti. Mm. Ja sitten mä en uskaltanut tehdä mitään muuta, kun mä laitoin meistä kuvan mm. äh, Instagram-storiin. Sitten, kun sulla on ollut mäyräkoira, mä laitoin sinne sen tarran, mikä heilutti häntää. Ja sitten sun lempi artistin, Marinan viisin, uh, Bubblegum Beach ja sitten mä vaan julkasin sen, ja sitten mä laitoin että End Cyberbullying, ja sitten mä ajattelin, että on nyt niin pieni ja naurettava teko, että kun mä en uskalla, mä en uskalla sanoa mitään muuta. Se on ihan naurettavaa, miten paljon mä pelkäsin, mutta, mutta sitten mä myös tiesin, että toi on jo semmoinen kannanotto, että se sitten karistaa semmoiset tietyt ihmiset pois, ketkä... Ja, ja sitten sit niin silloin myös ihmiset... Niin kuin tajus sen, että ne, ne myös niin kuin ikään kuin lakkas esimerkiksi jotkut seuraamasta mua ja tuli semmoinen, niin että, että mä oon ikään kuin nyt, mä en nousin myöskään heidän puolelle siinä asiassa. Mm. Ja silloin jotenkin mä niin kuin ajattelin, että, että okei, että tämä on, on tosi pelottavaa tämä niin somekulttuuri. Mm. Ja sitten mä mietin, että mä haluan toimia näissä tilanteissa niin kuin mä haluaisin, että mun omalla kohdalla toimitaan. Mm. Ja sen jälkeen mä oon uskaltanut paljon enemmän suurempaan ääneen puolustaa, jos on tullut joku semmoinen tilanne. Mutta sitten myös mulle itselle tuli joku sen, sen niin kuin jälkeen vähän aikaa, niin sit että muakin syytettiin kaikenlaisista asioista ja mm. somessa. Ja jotenkin silloin mä rupesin miettimään, että tämä ei ole tervettä. Ja no sitten mm. siitä menikin puolisen vuotta korkeintaan, niin mä Mä, tota, tai muutama kuukausi, niin mä sitten päätin, että mä en enää halua tehdä ollenkaan sitä tota, mm. niin someaktivismia, että mä pelkään niin paljon mm. tuommoista. Miten se, niinku että se vaikutti sun, sun mielenterveyteen toi, mitä sä koit siellä internetissä? Siis vaikutti tosi voimakkaasti ja siis mä haluan nyt sanoa tähän vielä, että kiitos oikeasti. Semmoinen pienikin tuommoinen tuen osoitus niin on tosi, oli tosi tärkeää ja siis semmoinen, ei, eikä toi ollut edes niin pieni, kun sä laitoit tolleen, niin se tota... Ö, oli tosi tärkeää. Ja siis Känselaimessahan on just se, että kaikki, jotka ovat mitenkään yhteydessä siihen ihmiseen, jos syytetään, jos et sä suostu katkaisen niitä siteitä siihen, niin sit säkin niinku tahrintunut. Joo, se ja oli tosi kiitos. hurjaa. Joo, ihan käsittämätöntä. Mutta mä oon kattonut pari semmoista ää, niin videoa ja, tai katsonut semmoisen, yksi oli tämmöinen ContraPointsin, tämmöinen videoessee YouTubessa missä hän puhui Ja siinä oli just niitä asioita ja mä katsoin sen silloin, kun mä olin ihan paskana. Ja mä olin vaan, toi on mulle käynyt, toi käynyt, toi käynyt. Ja se oli niinku semmoinen niinku, auto siitä tajumaan, että tämä on tämmöinen ilmiö, että se on ole niinku minusta kyse. Mutta mä olin siis tosi, tosi paskana. Että mulla oli just, mun koira oli kuollut, joka on mulle niinku tärkein asia maailmassa. Niin just se mäurakoira. Joo, Vili. Ja sitten tota, mä olin muutenkin ihan paskana, niin musta vähän tuntui siltä, että ne tyypit, koska ne siis tiesi tämän, he myös tunsi mut nämä ihmiset, niin he tiesi, että mun koira oli kuollut ja mä olin paskana, niin musta tuntui oikeasti siltä, että he on tahalla niin tahallaan hyökännyt siihen kohtaan, kun mä olin heikkona, koska muutenhan mä uskon, että jos mä olisin ollut ihan oma itteni, niin mä olisin vaan ollut silleen, että lol, painukaa nyt niin. helvettiin sitten niin kuin siitä. Mutta silloin mä olin niin kuin, tosi tosi heikkona ja mä olin ihan siis musta tuntuu, että mua niinku myös tosi paljon. Että mä olin itsekin sillä, että onko mä nyt tehnyt jotain väärin. Että mä en sitäkään osannut sanoa, että mikä tässä on totta ja mikä ei. Ja, sitten se hirveä viha ja musta tuntui, että, vaikka se oli vain muutamat tyypit ja mä sain kyllä tukea sitten, niin mutta sitten oikeasti ehkä tuntemattomatkin ihmiset tuli kommentoimaan mulle, että mä oon ihan hirveä. Jotkut semmoiset niinku, vasemmistoanarkistit, joihin mä oon ajatellut, että mä kuulun. Niin he tuli ja ne kaikki feministit, jotka niin kuin, mä olin ihan jotenkin järkyttynyt siitä. Et se oli mun mielestä pahempaa, koska mä kestän kaikki tämmöiset niin oikeisto-. Kyllä, tämmöiset. Siis mulla on sama kokemus, että et, niin mä, mä itse myös, niin kun mä tiedän, että tietenkään joku uusi natsi ei pidä minusta, mm. äh, niin mä tiedän, se, ne ei ole ihmisiä, ketä mä haluan miellyttää. Ne ei ole mun niinku kohdeyleisöä, mulla ei ole mitään väliä sillä, mitä ne ajattelee musta, koska mä tiedän, että ne on sy niin syvällä siinä niiden aatemaailmassa, että meillä ei ole yhteisiä tavoitteita tässä maailmassa. Mm. Kaikki, mitä mä teen, niin syö sitä niinku heidän tavoitetta ja toisinpäin. Mm. Niin sen takia ei niinku kiinnosta. Mutta mut sitten niinku jotenkin se on ihan kamalaa, miten naivi voi ihminen myös olla. Tois, mm. toisa, niinku, tavallaan tuli mieleen siitäkin, kun sä sanoit, että kun sä perustit sitä kulttia, niin sit sä ajattelit, että nyt ollaan kaikki, ollaan nyt samalla mm. puolella. Ja, ja niin mä en tiedä, jotenkin mä itse ajattelen sen vaan niin, että jos ne isomman mittakaavan tavoitteet on niinku samat, mm. ja sitten siinä on jotain nyanssieroja, että miten niihin mennään, tai, tai että mistä asioista puhutaan, tai mm. onko joku asia, mikä ei nyt oo ihan täysin niinku jotenkin ää, täysin ongelmatonta, mm. kun kaikilla on jotain sellaisia. Niin, niin tavallaan, että sit, sit jotenkin keskityttäisiin siihen suuremman mittakaavan tavoitteeseen, niin, mutta mut että sitten niinku, et jotenkin todisti, että niin ei sitten niinku olekaan. Joo, jep, ja se oli jotenkin niinku se ehkä järkyttävin asia. Et mäkin, on, mulla on neljä pikkusiskoa ja meillä on aina ollut semmoinen tosi tiivis semmoinen sisarus, niin mä jotenkin mä olen jotenkin tosi tyhmä ja kuvittelin, että se on niin kuin samanlainen, tai en mä, tiedä, en mä tietoisesti ajatellut, että se on samanlainen, mutta jälkikäteen mä oon ajatellut, että mä olin ajatellut, että se on niin kuin että mä oon aina pitänyt mun siskojen puolia ja, ja, pitänyt hirveästi mekkala ja suojellut heitä, niin mä ajattelin, että se kuutte niin sama. Mm. Ja sit musta tuntui, niin kuin, että, että, ne ihmiset, joita mä olin, jolle mä olin antanut niin melkein niinku kaikkeni silleen, niin sit he olikin niitä, jotka, jotka olikin, että, että painu helvettiin ja rupeaa haukkumaan. Ja se oli siis senkin takia tosi iso tämä niin trauma, että tai sitten oikeasti tuli ja sitten sitten se syksy oli oikeasti tosi vaikea ja mä muistan sen, että mun synttärit 28. joulukuuta, niin seuraavan päivänä mä ekaa kertaa mun elämässä, mä en ole ikinä, mä en kokenut ihan hirveästi kaikkea paskaa, niin mä en ole ikinä ajatellut, että mä tappaisin sitten. Mutta mulla tuli hetkeksi ajan, kun mä menin seisomaan parvekkeelle, että et pitäisikö mun vaan hypätä alas tosta, että, että ei tarvisi enää niin mitään tällaista. Että ei tarvisi tätä helvetin niin paskaa ja kärsimystä kaikkea. Aattele, mitä niin kuin jotenkin internet saa aikaan. Jep. Että tavallaan kun Meillä molemmilla on tosi rankkoja mm. väkivallan, fyysisen väkivallan kokemuksia, mm. mutta silti tommonen voi aiheuttaa, koska mun täytyy sanoa, että se oli osa syy just miksi mä lopetin someaktivismin. Mä en uskaltanut enää puhua niin kuin intersektionaaliseen feminismiin liittyvistä asioista. Mä en mm. uskaltanut äh, puhua antirasismista tai, tai äh, muista mm. asioista siihen liittyen niin paljon mun somessa, koska mua pelotti, että tulee tilanne että mm. ö, mä en jotenkin ehdi reagoimaan johonkin ja mun kimppuun hyökätään. Mm. Myöhemmin sit tulikin tilanteita, että mä avasin somen ja siellä oli viha vihakommenttia toisensa perään, mm. just nimenomaan feministeiltä. Mm. Ja, ja mä pelkäsin, että tilanne on sellainen, että kun on epävakaat aivot, että sitten käy niin, että mä päädyn tekemään jotain peruuttamatonta itselle, niin mä en mm. kestä sitä. Niin toi on jotenkin aivan todella väärin. Jep. Ja siis onneksi mä oon terapiassa, että mulla on koko ajan terapeutti siinä ja, ja niin kuin sain silleen apua, mutta myöhemmin sitten mun terapeuttikin on sanonut, että, että se oli niin kuin paras asia, mitä mulla olisi voinut tapahtua, vaikka se oli ihan hirveä. Koska silloin mä jotenkin osasin katkaista, että mä olin mennyt vähän niin kuin mukaan siihen, että jos mua ei olisi vaikka cancelattu, niin mä olisin varmaan itse, mä luulen, että ennen sitä mä oon ollut mukana monessa mm, tällaisessa, mm. kun en mä tajunnut sitä. Niin nyt mä tajun sen, että mä en ikinä tee kenellekään tollasta, plus sitten sen, että mä oon vähän alkanut vihaa somea. Että mm. siitä on tullut, niin kuin, ennen se oli mulle tosi tärkeä osa mun persoonallisuutta. Nyt mä alkan vähän irrottautua siitä, mikä on niin kuin tervettä myös sitten esimerkiksi mun terapeutin mielestä. Joo, toi on, toi on aika mielenkiintoista ja ikään kuin myös vähän niin kuin surullista sit samalla, mm. kun ajattelee, että miten paljon sitten sitä somea pystyy käyttämään niiden itselle tärkeiden asioiden ajamiseksi. Ja sitten mäkin mietin sitä, että mä oon nyt jo yli vuoden ollut ikään kuin kanssa mm. siitä, että kun on ottanut sen pesäeron siihen. Joo. Niin miettii sitä, että tavallaan se on aika sääli. Kun mä tiedän, että munkin tililtä ihmiset oppi paljon asioita. Mm -hmm. ja, ja sitten samoin varmaan sun kohdalla. Niin se tuntuu jotenkin hurjalta sitten, että semmoisen kiusaamisen pelossa. Oliko se sun mm -hmm. mielestä kiusaamista? Et oliko se semmoista, että sua haluttiin jotenkin vaan ojentaa tai sulle haluttiin kertoa, että hei, onko se miettinyt, että asia on tällä tavalla vai oliko se kiusaamista? No se oli ihan kiusaamista. Että se oli ihan vaan niinku häiriköintiä. Mä sanoin, että mä en halua keskustella tästä asiasta tai muuta, mä en vastaillut, niin ihmiset silti vaan lähetteli ja niinku puhui omissa storeissansa musta julkisesti siellä. Niinku, se, oli, se oli kyllä niinku kiusaamista, vainoamista ja tämmöistä häiriköintiä, että se, on niin se oli ihan hirveätä. En mä... No, tiedän, että me seurataan jotakin samoja niinku, ulkomaisia tilejä, missä puhutaan mm. just näistä tämmöisestä just cancel-kulttuurista ja muusta. Joo. Ja ja mä oon kanssa saanut tosi paljon sieltä, joo. kun on lukenut ja jotenkin huomannut, että on tämmöinen ikävä kyllä universaali ilmiö, että kun internet on universaali, niin sitten niin kuin, ikävä kyllä tätäkin tapahtuu. Mm, joo. Onko, onko sun mielestä niin feministille susi? No mä en halua sanoa tota, koska se on menee liikaa siihen, tiiäks, että noiset tule keskenään toimia ja kaikkea. Mutta mä väitän, että mä oon luonut tämmöisen teorian päässäni, että feminismi on mennyt semmoiseen ansaan tai siis semmoinen yleinen tämmöinen, että on mennyt siihen niin kuin perfektionismin ansaan ja semmoiseen, mihin niin kuin, ää, naisia ja naisoletettua niin kuin kasvatetaan semmoiseen. Että, että meidän tarvii olla kaikessa täydellisiä, me tarvitse ottaa kaikki huomioon ja näin. Ja sitten mä väitän, että miesfeministit saa paljon enemmän anteeksi kuin, niin kuin, naisfeministit. Mä oon huomannut, että on ihan saman asian ja mä oon kiinnittänyt siihen ihan niin kuin, mä en... Missään nimessä sanon mitään nimiä, koska mä en mm. halua osallistua sellaiseen, mitä, mitä sulle on tehty. Ja, ja myös mulle, mutta se, että mä oon huomannut, että jos on mies ja tunnustautuu feministiksi, niin oikeastaan niin semmoisia ihan isompiakin mokia, katsotaan tosi paljon niin kuin, ää, niin kuin sormien läpi. Koska, koska jotenkin ajatellaan, että no, mutta toi on nyt feministi kuitenkin. Mm -hmm. Ja mulla tulee oikeasti tosi paska fiilis niinku siitä, että et, niinku vaikka mäkin mun musassa, että mistä lähtökohdista mä tuun ja minkä mm -hmm. takia mä räppään tietyllä tavalla tai oon räpännyt tietyllä tavalla tietyistä asioista, mitä mä haluan niillä oikeasti muuttaa, mitkä niiden viisien taustalla on. Mm -hmm. Ja sitten jotkut vaikka samallakin alalla olevat, niinku miesräppärit saattaa mm. ihan päästä koiraveräjästä. Ja siis niin mun mielestä pitääkin tavallaan, että koska mä en itse niin kuin, halua, just nimenomaan mä en seiso sen takana, että, ää, että jos niin kuin mä haluan, että pystytään katsomaan, että mikä jonkun biisin tarkoitus on, tai mm. mikä niin kuin, jonkun, että mä, mä en itse halu, haluaisikaan, että heidänkin kimppuunsa käytäisiin. Mm. Mutta se, että miksi mun kimppuun käydään, ja mm. mä oon aika varma, että kyseessä on se, että mä oon nainen jotenkin, jos mies sanoo, että hän on feministi, niin kaikki on, että no niin, että wow, yes, että mm. no niin, että hei, että, mutta et, hän voi tulla tänne nyt, kun hän on feministi. Mutta sitten niinku, tyyli, että me ei voida mennä, koska me ollaan tehty joku, joku tommoinen niinku moka. Jep. Ja just toi anteeksi antamattomuus on ihan hirveätä. Oh. jos tekee jonkun moka, niin sä oot ikuisesti niinku sen siihen leimattu. Ja vaikka ei ois tehnyt mitään mokaa, mutta jonkun mielessä sä oot tehnyt väärin jonkun asian. Mm -hmm. Niin se on niinku, Mä en vaan käsitä sitä. Että se ei niinku mun mielestä kuulu mihinkään tämmöiseen rakkaudelliseen niinku yhteisöön. Mutta kun mun mielestä kun se ei olekaan rakkaudellista. Kun mun mielestä mm. tämä niinku nykyinen jotenkin some ilmapiiri, mi mihin sitten kietoutuu tämä aktivismi ja intersektionaalinen feminismi tietyllä tavalla, jotkut kutsuvat woke-kulttuuriksi, mm. niin se ei olekaan mun mielestä niinku rakkaudellista. Ja monihan sanoo tosi selkeästi ääneen myös, että kyse ei ole niinku, – rakkaudellisuudesta, että kyse on nimenomaan mm. vaan semmoisesta niin aggressiivisesta liikkeestä, koska nämä asiat on pakko niin puskea läpi. Mm -hmm. Ja, ja niin kuin, mä ymmärrän, mistä semmoinen raivo kumpuaa, mm -hmm. mutta mä en usko, että se on pitkällä tähtäimellä toimivaa. Joo, Jep. Ja munkin mielestä niin kuin aggressio on joskus todella hyvä ja sitä voi käyttää, mutta se pitää kohdentaa niin oikeaan <laughs> et, Että Meillä on niin yhteinen vihollinen, niin mitä helvettiä, miksei me niin kuin sinne sitä Ö, kohdisteta. Silleen, että niinku, toi mitä teillä... kokemukset toi niin onko ne muuttanut millään tavalla sun ajatuksia niinku feminismistä? Vai liittyykö se turhautuminen pelkästään sen someen? No kyllä myös feminismistä ja mä niinku, ehkä, ta, ehkä silleen, että ihmisistä siellä feminismin takana. ja Ehkä siitä, että mitä me yhdessä rakennetaan, että mitä se on. Että, että se on niinku ehkä se, että mä en samalla tavalla haluan enää olla tekemisissä ihmisten kanssa kuin ennen. Et mä en luota niinku siihen. Ennen mä ajattelin, että toi on feministi, mä voin luottaa siihen, että silloin niinku samat arvot ja näin. Ja nyt mä just pelkään eniten niitä muita Kyllä. niinku feministeja, mä tiedä, että se on niinku turvallinen ja tämmöinen ihminen. Varsinkin kun mullakin on niinku traumatausta, niin mä pelkään koko ajan sitä, että, että, yhtäkkiä jotain räjähtää ja mä en osaa ennakoida sitä. Niin mä haluan tosi paljon ennakoida ja miettiä, niin mä oon rajoittanut sitä, että kenen kanssa mä oon tekemisissä. Mm. Ja se on mun mielestä tosi surullista. Toi kuulostaa siis niinku traumareaktiolta. En ole niinku psykologi, mutta voin vilkaista. Että mm. Mun mielestä toi niinku, <laughs> nämä on näitä meidän pitsejä. <laughs> siis mun mielestä niinku, siis toi ku, siis monestihan trauman jälkeen tulee semmonen luottamus ihmisiin voi rapistua ja niinku. mm. Siis joo, ja mä oon hoitanut sitä sillä tavalla, että mä oon lähtenyt oikeaan maailmaan ja nähnyt ihmisiä oikeassa maailmassa silleen. Et mulla on ollut yksi semmoinen, mitä mä aina teen, jos mulla alkaa ahdistaa hirveästi mä rupean oikeasti inhoa ihmisiä, mikä on mulle semmoinen, mitä mä en halua tehdä, mutta se vaan tulee jostain. Niin mä lähden aina liftaamaan. Et mä lähden yksinäni niin seikkailemaan ja mä voin... Kaikki ihmiset, kenen mä oon liftannut, niin ne on ollut ihania ja ne on auttanut mua. Ja mulla tulee semmoinen, että mä voin luottaa ihmisiin, niin kuin sen tuntemattomien ihmisten kautta. Mm. Se on niin kuin se mun parannuskeino tähän, mutta... Mut. Koska me ollaan feministejä, niin mun täytyy muistuttaa, että mm. kannattaa omalla harkinnalla ehdottomasti, jos lähtee liftaamaan, niin just se, että se on, sä, se on sun päätös ja sä teet sitä, mutta mä, mä haluan mm. sanoa tässä, että, että tämä toimii sädelle, mutta se voi joillekin toimia Jotta. myös niin kuin sitten <laughs> huonommin. että Se on vaarallista myös. Mä en haluaisi rapisuttaa niin kuin luottamusta ihmisiin, mutta me tiedämme, Joo. millaisia ihmiset on. Siis joo, ja se onkin se mun mielestä vähän niin kuin, että mä lähden vähän uhkarohkeasti sinne katsomaan, että voiko mm. mä luottaa näihin ihmisiin. Mm. Mutta mulla on aina käynyt niin, että mä oon voinut luottaa. Et pahin oli semmoinen, että mikä mun siskolle kävi, että se vietiin johonkin äh, parkkipaikalle ja sitten sille ruvettiin saarnaamaan niin kuin raamattua silleen tunnina ja siinä. hän oli vaan, voisiko me jo lähteä, voisiko me mennä, että hänellä on vähän kiire. Tampereelle. <hys> ei kun hän lukee nyt tämän ja tunnin ja sitä. Ja sitten jatkettiin Liftaako myös niin kuin miesten kyytiin? Joo. Littaa. Tästä täytyy sanoa, että jotenkin järkyttää, että ää, joku feministi, joka on halunnut muuttaa maailmaa, kokee turvallisemmaksi liftoita tuntemattoman miehen kyytiin, kuin, ää, niin kuin sen hän kokee niin kuin enemmän, että hän voi luottaa kuin, kuin ää, muihin internetfeministeihin. Niin. Se tuntuu jotenkin, tämä mun mielestä aika hyvin tiivistää tämän. Jep, mutta ehkä siinä on se, tiedäks, että mä tiedän mitä, mä osaan odottaa siltä. Mä siis, mähän vihaan miehiä. Mä osaan odottaa, että ne on perseestä. Ja mä heti näen, mä tarkkailen niitä ja mä oon varuillani. Mutta niin tämä tää muiden feministen kanssa, niin mä en osannut olla varuillani. Eli mieluummin suden kyytiin kuin sitten niin kuin suden lampaiden niin, mm. silloin mulla on niin kuin, just pippurisumuteen Mä oon ottanut ylös niinku rekkariin ja tekstannut sen jollekin. Mulla on kaikki nämä varasuunnitelmat käytössä. Ja internetistä ei ole mahdollista, kun siellä on anonyymiä meemitilejä, ketkä, mm, ketkä ja meemejä. <laughs> Niinpä. No, Mutta jos me otetaan tähän loppuun vielä, minkä, minkälainen on sun ä, feministinen utopia? Jos, jos siellä ei olisi niin susia lampaiden vaatteissa, vaan... Mm. No mun mielestä tämmöinen aika helposti, tai yksinkertainen juttu on se, että mä saisin olla rauhassa ja kaikki saisi olla rauhassa. Että kukaan tai siis mun mielestä ei ole paljon pyydetty, että voitko huolehtia omista asioista tässä, ja mä huolehdin näistä omista. se on semmoinen minimivaatimus, mitä mä toivoisin. No mikä on se maksimivaatimus? No maksimivaatimus tietysti, että me kaikki Oltaisiin jossain niin kuin, ihanan järven uimassa alasti rauhassa ja mulla olisi lasi viiniä ja kaikki olisi hyvin, me syötäisiin jotain persikoita ja niin kuin, kaikki menisi tälleen, että kapitalismi olisi kaadettu ja kenenkään ei tarvitsisi tehdä kahdeksan tunnin työpäivää ja itkeä sitten bussissa kotiin, tämän <tosikin> tyyppistä. Kiitos Sade todella paljon, että osallistuit Lindamaria-podcastiin ja ensi kerralla täällä taas joku toinen vieras. Kiitos, Kiitos. oli ihanaa olla täällä.